Ja morjesta, mitä YouTube. Mä lupasin, että tänään tehdään kaljatesti. Joten Norwichin IPA. Pyynikin Brewing Company in partnership with Norwich City Football Club. Eli voiko tämä nyt sitten Teemu Pukkikaljaksinkin sanoa? En tiedä, mutta eiköhän... Oho, ensimmäinen puraso. Tää on hyvän makuista kaljaa. Tää on nyt semmonen sopivan mieto mulle, että tätä voi jopa juoda. Ei oo mitenkään hyökkäävä maku. Niin. Tälle mä antaisin joku 4/5. Suosittelen kaikille. Tää on oikeesti hyvän makuinen Teemu Pukkikalja. Yes. Ei mulla muuta, se on moro.